No niin, Kalle Lassila. Ollaan täällä Ramsaun jäätiköllä ja sulla olisi nyt vissi joku kovempi harjoitus tulossa. Joo, semmonen sprinttireeni pitäisi tehdä, että nykyään noissa sprinttiradoillakin on noita ylämäkiä, niin mä ajattelin vähän korkeuseroa harjoitella ja sitten varsinkin perinteisellä se on tullut muoti, että vähän niinku juostaa sillä enemmän eikä hiihetä, niin mä lähden tuolta tuon vuoren juurelta, mikä tuolla näkyy. Mä sieltä lähen ja sitten tästä menen ja tuonne olisi tarkoitus tuonne päälle asti kavuta. Että. Niin, tuo huippuhan taitaa olla 2700 ja startti taitaa olla tuolta vähän alta 2000. Siitä luokkaa varmaan, että ei siinä, mä lähden laskettelemaan tuohon suuntaan, niin joo, ei. Saattaa hetki mennä. Hyvä Kalle! Juotto vasemmalla! Saatko sä sitä korkkia auki? Helvetin hyvin vedetty. Enää 3 jäljellä. Harjoitus oli erittäin onnistunut ja mä luulen, että nyt varmasti näillä eväillä niin Rukallakin viimeinen nousu tulee vähän paremmin taas ja täytyy sanoa, että toimivaa tavaraa oli kyllä. Kiitos pojat.